että kaikki se hyvin ties. Ja ikänsä hänellä oli 65, sano sitten on nyt viis. Kun akkaan olen minä vielä sanu, ole ikäni mä yksin maanut. Ja eikä tuo rakkaus sydämen pohjasta pomppimasta ole laanut. Nyt Auisellon talo sekä tavaraa, tuvas kissa oli rattona vaan. Ja itse se Auinen lehmät lypsää ja voinkin se kirnuaa. Ja pyykin se vessee ja ruuan laittaa varsakin hirnuaa. Sian porsas vinkupi karsinassa ja kaipaapi Auistaan. Sitten Auvinen yritti jo sulhaa, siksi tuon kupparin Liisan luo. Mutta ensin hän pistäytyi kammaris, siellä lähtöryypythän juo. Sano kirkas ja makia tulit Auvisen takia, mä rakastan nyt sinua. Kun useamman tuikun liivini vetän, sinä puistelet minua. Ja Auvinen alkoi laulella, kun vertyipi hieman kiel. Ja seiniä alkoi nojailla, ja emäntätä teki miehen mie. Sitten laittoihan ruuna valjaisiin, minä rupesin kuskariin. Trr, ruuna porhalsi, haiti Liisa nyt kuppariin. Ja kun kuppari Liisa se sarvet imas niihin istumakukkulaan, niin Auvinen sano, voi herranen aika, kun luojaa minut lai. Se kippeetä tekee ja pyörryttää ja mieltäkin velloistaa, mut Liisa se sano, että varma on merkkitauti huomenna helpoettaa. Vuosien päästä, kun Auvisen näin sanoi, Liisa se emännäksi jäi.